Ali kakala. Itse kyllä kakala. Mun ja Donna huumori on kyllä niin 10/10. Oh. Oh. Tänäänkin oli kyllä aika. Niin on puolella. Joo. Lujaa meni. Oi vei. No toi yks kutitti mua koko ajan. Mitä meillä pehitäs täällä? Näytä hiljaa nyt, kaikki puhuu yhteen ääneen. Kertokaa mulle joku mitä sanoo neiti, joka on niin puhelijalla päällä. Joo, älä kysy. Ehkä ei. Pitäis käydä terkkarilla kysymäs uutta sidettä, koska tää on niin... Nää peukalon kohdat on levinnyt niin paljon, että ne on niin hirveen isot ja sitten se painaa mun käteen silleen vammaisesti. Mikä hennetti? Tää mierimies on täällä keskellä mettää. Niin se on, se söi keksejä multakin, nyt se on mun kyyvissä. Nää on tämmösiä ruskeita oreoita. Ruskeita oreoita? Kakan värisiä oreoita. Pitäisikö ne olla pinkkejä? Hyvin pinkki oreoihin. Tää asento. Joo, se on ihan hyvä maku siin. Hyvin pinkki oreo yäk. Et oikeesti. Pessimisti. Hyvin, se on hirveellä. Donna on aina tommonen pessimisti. Hyvin aivan hirveellä. Se vihaa kaikkia suklaita melkein ja paitsi oreo. Ootetaan hetkonen, mitä sä vihaat? Sano yksi asia, mitä sä vihaatkaan. Kasvispihvejä. No niin, jes, aivan ihanaa kasvispihviä. Se on hittuneen ihan hirveitä. Okei, en mäkään tykkää kasvispihvistä. Koulu kasvispihvithän on parhaita. No hyi. Hyi, no hyi. Maistuu paskalle. Niin maistuu. Ei. Mä olen ensin kerran naamalleni suoraan hevosen paskakasa. Oi joo. Kiitos Iva. Tiedosta. Tosi hevosen selästä ja suoraan keskelle sitä kasaa. Mä olen lentänyt silloin, kun Timli vähän säikkö, kuinka monta vuotta siitä on, niin mä lensin sinne keskelle kuralannikko ihan naamalleni ja en ollut yhtään kurassa kyllä niin sen jälkeen. No, mä muistan silloin, kun se mä oli siellä kyllä kovaa. Olitko sä silloin? Olin. Heti ilmalennolla. Mä muistan silloin joskus, kun mä olin silloin 2012 leirillä. Niin kun Oskari oli samalla leirillä, niin sit kun se lentää Roosalta keskelle, sit kun Roosa oikein tähtää sille sinne kuralla näkö, sit se heittää sen selästä. Samaa tällä Kimli-pojalla, et se kyllä oikein tähtäs. Joo. No mullahan meinas eilen käydä, kun mä hyppäsin harrilaisteita, niin sitten tota... Harri veti liinakin niin ennen estettä, niin mä putoisin siihen kaulalle ja olin siinä huomioon sille, ei, en tipu. Joo, Tarja piti mulle estevalko. Mun pitäis... Kukaan ei tiedä, kukaan Tarja. Mistä aina sitten ratsistaa? Joo, pitää kysyä vielä etelä, mut kyllä me varmaan mennään, riippuu onks Tarja silloin siellä, et mulla on varmaan sit valkku, jos Tarja on siellä. Joo. Mun pitäis kattoa joku kerta itselle tunti valmennus, estevalmennus. Koska me hyppittiin tunnella ihan hirveen pieniä, niin mulla menee taas pilalle se estehomma. Pilalle estehomma. Mulle sanottiin, että munkin mulla pitäis varmaan tulla kyllä valkku. Siis oikeesti mulle sanottiin, että mä sovin niinku paremmin isommille esteille. Niin, että tarttu sun kanssa estevalmennukseen. Joo, mä haluaisin mennä varmaan... Mä en tiedä, mä en haluaisi mennä Glorialle, koska se on semmonen laiska. Sitten mä en haluaisi mennä Rumballe, koska se vähän kiihdyttää liikaa. Ja kaiken lisäksi mä haluan mennä kukaan. Mä Donna. Haluaisin mennä ehkä puum. Donna, pistä ne kaakit liikkeelle, eihän ne liiku, ellei sä pistä niitä liikkeelle. Äitikin sai Gloria silloin, siis kun se meni Glorialle. Mä saan ne, mutta kun mä menin silloin viime estevalmennuksen Glorialla, niin en mä halua toista samaa. Niin. On niinku vaihteluakin. Vaihteluvirhe. Auriel on ihana esteillä. No hyi. Aliisa on menossa esteekkisori Aurielilla. Auriel on just paras. Sillä on kiva hypätä. Ei ole ihan hirveä. Opetelkaa ratsastaa niitä, tykkäätte sit siitä. Sano neiti, joka on ratsastanut vaikka kuinka monta vuotta joka päivä. 8 vuotta, melkein joka päivä. Niin. Jaa. Tai no oikeestaan, kun meille tuli omia hevosia, niin ehkä silloin kun Romi tuli, 2012 kun se tuli, niin siitä asti mä oon ratsastunut yli joka päivä. Jeehä!
Tää tyttö täällä metässä on outo. Se haukkaa tolleen. Varmaan se on. Mä muistan silloin, oota viime vuonna, kun me oltiin viroskoiratsastamassa hevosia. Sit se, joka myi niitä hevosia, niin se sanoi mun äidille, että se on niinku, että se on kuulemma tosi hyvä niinku hyppää ja se kilpailee niinku siellä niinku viros niinku siellä ylimmällä tasolla. Ja sit se sanoi, että mä ratsastin tosi hyvin niillä hevosilla. No wow. Hei. Se oli kiva ratsastaa niillä virolaisilla. En siis tarkoita ihmisiä, vaan tarkoita niitä hevosia. Menee virolaisilla ihmisillä. Se sarja oli yli ihana, missä me oltiin. Siis se oli vaan jotain 40 kilsaa pitkä ja jotain 20 kilsaa leveä tai jotain sinne päin. Tai 80 kilsaa leveä. Siis se hevonen oli 20 kilsaa leveä ja... Ei kun saari! Mä kuulin, että se hevonen oli 20 kilsaa leveä. Mitä hevonen? Eikö se saari oli 20 kilsaa pitkä ja 80 kilsaa leveä vai oliko se 40 kilsaa? Se oli aivan törkeen ihana. Mä ajattelin se päästä päähän. Ja sit kun me päästiin sen toiseen päähän, niin siellä oli aivan ihana hiekkaranna. Siis se vaan jatkuu. Se oli ihan semmoista vaaleata hiekkaa ja sit siellä oli meri ja kaikkea. Se oli ihan sikahieno. Siis oliks siellä meri? No oliks, siellä oli semmonen pieni lammikko. Semmonen kuraalatäkkö. Joo. Kuraalatäkkö? Niin, mä löysin kummitukset. Sitten ne hevoset oli semmoisessa pikkupaikassa ja siellä oli yksi ravintola ja yksi kauppa ja tässä siellä ei ollut mitään muuta. Onko se tyttö tuolla pusikossa? No, kyykkypaskalla pusikossa. No siis joo, yleensäkin hei. Joo. Ja niin kuin niin kuin, että siis sehän on missä pusikossa se on kyykkypaskalla? Täällä mehtässä. Nyt se tuli pusikosta pois. No minne se nyt menee? Ihme reitti. Joku pyysi kaveriksi. Vanessa siirtyy, eikö toi jos suomalainen on? Suomalainen? Moi, se sanoo, en nyt pysty puhumaan. Oi, pitäis mennä pian sui. Ja mun nyppi. Mikä toi on? Sanokaa nyt. Joo. Mikä hemmetti se on? Mitä? Siis niinku, oikeesti Aurealla on niinku, tietysti makuasia sillä lailla niinku noitten hevostenkin suhteen. Mä taas tykkään hypätä Aurealilla. Ei oo totta. Janika, jos sä näkisit miten tää tyyppi kävelee, niin sä oikeesti nauraisit niin, että tää kävelee aivan kuin sen meidän luokan. Se vaahaa toista niin, jalkaa. Niin muuten kävelee. Sit sillä on niin. Jopa toinen käsikin silleen roikkuu. Silleen. Toi on pelottava tyttö. Se katosi niin, äsken, siis... nyt se tuli taas. Mä lopetan kohta, kun kukaan ei kuuntele mua. No ei vaikka. No. Mut siis, niin mut siis toikin noi, kun mä sanoin, että Aurealla on niinku hyvä, tai kiva hypätä. Mut tietysti hän on niinku oma niinku silleen... mistä kellä tykkää hypätä paremmin ja tälleen. Moi moi! Herranjumala! Mikä hitto siitä tytöstä tuli? Hyi jumala, mä en edes halua tietää. Hyi tosi pelottavaa, sit tää Ellu näkee videolta. Ellu näkee kaunan siinä. Se on hirveä. Ei se niin kauhea. Onko se ihan hirveä? On ihan hirveä, mutta toi kävely tuli. Siis, mä tiedän mikä ton tytön nimi on. Tää ei oo enää Mysterious Girl, vaan mä tiedän heti mikä ton tytön nimi on. Oma saa paljon XP tästä. Pitää paljon. Juosta karkuun tota monsteria. Juokse henkesi edestä. Tää ei oo enää mysteerityttö, vaan mä tiedän jo tälle nimi. Mitä hitsiä? Täällä oli noja. Se on kukkaistyttö. Ei, kun mä tiedän paremman nimen tän kävelytyylistä. Se on se. Se on just se. Kanika. Kanika. Mä keksin uuden nimen. Kanika. Ellu, älä suutu. En. Meillä on vähän omaa kivaa. Kanika meni pusikkoon. Miksi se oikeesti meni tänne pusikkoon? Meni kyykkypaskalle.
Okay. Minkälainen se tehtävä siis on? Pelottava. Niin, kerrotaan vähän sit, kun mä, vaikka mä haluan nähdä sen tästä videolta, mutta mä haluan nähdä sen sille. Eikö ne, mitä kuuluu siis siinä joku tyttö. Siinä joku tyttö hyvin sellaista. Joko muuttuu joksi. Siinä kävelee Anni. No? Käveliks tää sullakin täällä tämmösen hienon lisäkierroksen? No joo. Ja meni jostain kyykkypaskapusikosta. Nyt se pysähtyi. Jee, mä pääsin karkuun. Seems like a lost the monster. I should get back to Bob. Okei. Okay. En se joku nalle on hakukassa. Hakussa. Joo, niin hakusessa. Hakussa. Hakusessa. Sit se muuttuu. Hakusessa. Kerro ensi reaktio sitten. Hää? Kerro ensi reaktio sit, kun se tyttö muuttuu semmoseksi. Ai minä. Sinä juuri. No ei kun minä. Joo, joka vaan ei täällä pysty pelaamaan. Nee. Silleen tää on kauhupeli. I said you never find it on your own. Nyt se likka meni ton muurin läpi tolleen hienosti. Niin meni. Vaihtuuko se, kun se saa nyt sen nalleensa? Joo, kai. En mä tiedä heti sen jälkeen mun mielestä. Help my mysterious girl up on your horse. Nyt se vaihtuu, nyt se muuttuu. Sitten on lila. Nyt se katos. Jumanoja. Okay. Tästähän sanottiin, että perheen pienimmille saattaa olla pelottava tää päivitys. No äänet oli hirveä. Se on meillekin tosi pelottavaa. Miks tää on tämmönen tyymän näköinen? Tää on tämmönen tyymä virne. Niin on. Virne. Täs kuuluu se portaali ääni. Niin kuuluu. Aha, hyi. Aamu, aamu, älä mene. Run for your life. Niin kuuluu. Ihan kuin Jonna olis sanonut puppu. Mä sain täältä aamulta hanskat. Onneks olooko. Jonna. Ota nyt! Ota nyt! Hei kuunnelkaa. Mulla on hei. Meidän luokka on keksinyt puppiksesta hyvän laulun. Haluatko te kuulla sen? No laulappas. Puppi duppi, puppi duppi. Tätä meidän luokka hokee joka päivä, kun meillä on puppiksen tunti. Oho, nyt mä en saa kirjasta pitää lukea. Se oli ihan hirveä. Tosi joo. Mihin se muuten katos, kun mä juoksin sitä karkuun? Häh? Mihin se muuten kuoli? En mä tiiä. Hyvä on Sannan sanoa, että se kuoli, joka ilmestyy. Se tulee kohta, ilmestyy varmaan sun eteesi. Onko se mukaan aamuna? Usiku on sen tyypin nimi. Usiku? Usiku, kuulla. Usiku, kusiksä? Kusiko se ku? Kusiko se? Kävi puheella. Oh my god, mä en valta ottaa perjantaita. No. Miks? Koska on päättäjäiset, sit me saadaan ehkä hopeamitallit. Hehe. Ei ku pronssimitallit, ei ku hopea. Pronssi! Onks sulla Anni sata tilaajaa ja? Oh, jee! Oikeesti? Joo. Mulla on 19. No, mut mä aloitin vasten vähän aikaa sitten. Mitä muuten tehdä sadan pelaajan? Oikeesti, jos säkin tekisit videoita pelistä, niin ei sullakaan olisi helposti niinku äkkiä monta pelaajaa. Ja tuolla no se siis onhan lakolla ihan hirveesti, vaikka se ei tekee pelivideoita. Mä voin vaihtaa lakonkaan näitä tilaajia. Hienoa on. Hyvä. Pelkällä SSO-videoilla ei ole niin paljon tilaajia. Millä? Mulla on suhteellisen paljon. No mut onhan merellä ja keitillä ja näillä. No niillä, mut niitä ei lasketa. Reilu, niitä ei lasketa.
Miksi tää ei käy? Ei niitä sitten oikein muita ookaan suomalaisia. Niin, sit ne on kaikki ulkomaalaisia. Niin. Miksi tää, tiedätkö Anni, miksi tää täällä kaivoksessa ei käännä kuvakulmaa? Ei se mullakaan kääntänyt, se kääntää kohta heti perään, kun sä olet sen. Kemmonen. Donna on perussana, kemmonen. Niin. Kemmonen. Koska vammanen voi loukata, niin se on kemmonen. Kemmonen. Niin, mutta tarkoittaa harmikseen ihan sama asia. Harmikseen ihan sama. Mun petivaatteet on ihanat. Mulla on nää lepuh petivaatteet. Mä oon tämmönen ikuinen. Mulla on tosi pelottava naapari. Täällä on tähti. Wow. Missä? Tähti tekee? Mäkin löysin. Siis sä saat enemmän, pystyt kavereita listalle saada. Kaverit, sä pystyt enemmän saada kavereita, kun sulla on tähtiä. Sanotaanko niin näin? Vammainen juttu siis oikeesti. Miksi se voi olla, että sulla voisi olla vaikka miljoona kaveri ilman niitä viitun tähtiä? Niin, se on vähän semmonen harmikseen oleva juttu. Tiedätkö, mä en jaksa tehdä enää näitä tehtäviä. Kuinka paljon näitä mahtaa olla? Häh? Oho, mun pitää puukottaa tuota puuta. Mä menisin vahingossa lopettaa puhelu. Mä aion mennä tonne Ellun seuraks. Ellu, missä sä oot? Mä puukotin tuota puuta. Aika pahis. Oi kun näkin sitten mun asennon, mitä mä makaan. Siis mulla roikkuu käsi täällä lattialla. Sitten yli niinku mulla valuu kuolla suusta, kun on nää mun suuta auki. Mulla jalat jotenkin ihan ihmeellisesti. Sitten mä vaan täällä Ellu. Mä oon täällä. Miten tuossa? Grape Fields tekemässä tehtäviä. Grape Fields. Mä en osaa vielä lausua. Siis se on vinellä. Grape, mikä? Se on varmaan vinellä. Missä on Grape Fields? Vinellä! Vinellä! Just siellä. Just siellä. Oikees ne karkit oli ihan hirveitä tänään, mitä se yks antoi mulle aamulla. Kuka niitä antoi sulle? Ai se on... Heiska. Kukaan ei tiedä, kuka on Heiska. Ei niin. Mun oli ihan hirveen tulisi. Ja sehän tuli jotakin napalmin alle. Ja sitten niitä ihan törkeen tulisi ja Skittlessä. Ja hyi että ne oli hirveitä. Siis Skittlessit on aivan mahtavia. No ne oli vissi jotakin tulisia Skittlessä, mitä se mulle antoi. Mä melkein no, oksensin, niin. Kun ne oli aivan karseita. Mahtavaa. Enää ikinä ota siltä karkkeja. Onks sulla ollu vielä skittlessä? Oh. Jee. Nyt mä painin portista ulos. Mä en ymmärrä, miten mun Shire voi olla. Shire. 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 Mun Shire on tuolla... Shurunaamalla. Donna. Munkittää. Oisko paskinoita? Ei oo sulle pähkinöitä, mut sokeripaloja on. Kättä ammuks. Hei, onks niitä ruskeita? Oh. Oi, mä tuun hakeen koko sokeripaketin teiltä. Mä rakastan niitä. Mä ostan ihan nippurin lähtsen suon semmosen. Joo. Ai mitä? Ostan vaan, mäkin voin. En kerro. Ai mulle synttärilahjaks.